Mitä kaikkea me pakataan messiin yön yli vapaalaskuvaellukselle ja paljon nämä kaikki romut oikein painaa. Lutukamat, kipeälä ja vaatteet. Drone aina pakko olla messissä. Retkikeitin aina sisällä. Polttimo ja pari purkkia tonnikalaa. Kahvitermari, kaasu, strappei, juomapullo. Eväspurkki, nuudeli, karkki, Näkki. ekstra valo. Korjaussetti, ensiapulaukku, satelliittiviestintälaite. Vessapaperi, käsidesi, hammasharjat, hygihommat. Ruuvarisetti, kaikki mitä lumilautaa tarvitaan. Ensiapulaukku, virtapankki, 360-kamera, otsalamppu. Kuulokkeet, rätinäluurit, kahdet hanskat. Kypärä, laskulasit, valjaat, piippari, hakku tietty kans, makuupussi. Tsekataan paljon painaa. Reppu painaa itsessään 15,4 kiloa. Sitten kaikki loput romut 11,1 kiloa. Maijun bagi painaa 13,6 kiloa. Sitten maijun loppuromut tasan 8. Jos sä oot tasapainoinen ihminen, joka nauttii normaalista elämästä, niin onneksi olkoon, sun ei ikin tarvitse kantaa näitä romuja. Mut jos sä oot saanut elämän varrella vähän rajummin kolhui päähän, että on pakko aikuiseen tämmösiä leikkejä lähteä leikkimään, niin kamusta löytyy varusteet ja asiantuntevaa palvelua tähänkin hommaan.